ready? Joo, mä painoin ready. Ah, no. Sehän näkyy tuo vihreä hässäkkä tuolla. Mitäköhän tätä osaa pelaa? Keep hand. Eiku mitä? Ai se on sinun käsi tuo, eihän mulla oo yhtään maata. The fuck? Onhan sulla yksi. Yksi. Hei haloo, yksi. Mitä tässä zoomas? Oliko se... Joo, hiiren rulla. Tai huomioon, että mulla on kolme maata kuluttavia juttuja pienimmillään, niin... Niin no, se on tietysti. Tää alkoi hyvin kyllä jo. No, sulla on paljon isompi pakkakin. Niin kuin mun vuoro on. Sitten vaan näpyttää niin. Spacea, vaan se meni eteenpäin. Mulla on punaista manaa, mutta mulla on mustia loitsuja edessä. On sulla tää yksi artifakta. Niin on, sen mä sanoin. Jolla ei tee yhtään mitään. Niin. Toistaiseksi ainakaan. No en mä tiedä, jos tää on punaisia vihollisia. Mitäs nyt, onks se sun vuoro? Näköjään. Voinko me pelata ton maan vielä? Kiitos. Näköjään. Mitä, eikö se Spacella mennyt eteenpäin? Enterille. Millä se meni eteenpäin? Olihan siihen joku nappikin. Mä luulen. Could be. Pitäisikö meidän molempien niin painaa sitä yhtä aikaa tai jotain? No se nyt on ihan hullua. Netin yli vielä. Sitten, onko tässä joku chattikin? Enteri. Ei vaan nyt, kun me ollaan samalla puolella. Niin, mutta jos kuvittelee normaalisti ihmiset pelaa niin kuin pelkästään niin kuin tekstichatin kautta tätä. Painaa, spasea. Nyt! Niin olisi se aika kälystä. Joo, ja edelleenkin, miksi mä jätin tän. Mutta kun mä ajattelin, että... No joo. Itse asiassa mä en ajatellut ehkä sen takia. Burst lightning. Semmonen joo. No. Toivottavasti nosta maa. Olisi ihan mahtavaa, jos se nostais maan. Mitä tässä muuten edes indikoi jää vuoro? No se, että tää niinku mikä tässä on main keskellä on allaalla, mutta pystyt sä niinku tekee nyt yhtään mitään? Nyt. Mä painoin continua just. Todella tyhmästi indikoitu. Timeri. Nyt mä pystyn taas pelaamaan. Ai siis meillä on niinku jaettu nää. Continue. Vähän epämääräinen no. Systeemi. No on. Siis että me jaetaan käytännössä vuorot, niin se on aika tyhmää. No joo, kiitos vaan. Mulla on niin hyvä pakko kyllä, ettei mitään järkeä. Vielä kun manaa pystyisi jakamaan, se olisi näppärää. Perkele, double strike. Jahas. Ai niin, meillä on jaettu life tietenkin. Ah. Which is nice. Miks tää instantti? Oli. Death touch. Nyt jos toi equippaa ton artefaktin jommalle kummalle, niin mä ammun sen tuolla burst lightingilla. Eipä tässä juuri muuta. Mä tarvisin yhden noista sun swampeista. Ette saa. Perkele. Ihan? Toi on ihan kätevä, jos tuota olisi enemmänkin näitä. Mulla on kädessä kyllä tätä artefaktikotuksia. Mä oon pelannut varmaan tuolla sun pakalla joskus. Suomasta. Joo, todennäköisesti kun nää on niitä voitettu. Ja tää on itse asiassa ihan ylivoimainen pakka, kun vaan sattuisi olemaan maita. Tällä mä oon voittanut tosi paljon noita AI:t. Makinisti vai mikä tää oli? Joo. Joo, mä oon voittanut siltä kans. No niin. Minkä se pelas? No! Counteri. Ah. God damn it. Minkä se nyt pelas? Joku...
Samanlaisen. Perus 1/1. No kun se on 2/1, kun se on double strikeri vielä. Niin. Eli nyt tuo 3/2 tekee 6 damakea. En blokkaile minkään. Niin paskasti lähtenyt käyntiin. Kiitos. No kannattaako minulle tuota nyt tuhlata, kun odota pumppaa näitä artifakteja, jos saisin maata, mutta kun en saanut, niin ihan sama. Enkä mä saa punaisia loitsuja. Tää on ihan suolesta tää peli. No tää menee harjoituspeliin. Tää on huonoin matsi ikinä. Tää on ainoa tämmönen matsi ikinä, mutta... Niin, toistaiseksi ainoa. Ois voinut hyökätä, eiku netkään usko. Joo, voinhan me hyökätä, mutta mä haluun hyökätä. Eiku niin, mä muistin, että se hyökkäs, toi hyökkäs kaikilla sen tyypeillä. Kyllä se hyökkäskin, mutta sitten se kai pelastoon yhden tyypin tuolta. Mm. Vai miten se meni? Niin, no hyökkäyksen jälkeen. Joo. Voi hyvän. We are doomed. No, me oltiin doomed ihan lähtiissä. Mä en voi pelata mitään mun kortteja. Joka on miinus. Eiku hetkinen. Mä en pystyn pelaamaan tän yhden. No se nyt ei paljon lämmitä. Skip-blockingia vaan. Hei, punaista maata. Swampi. Kai sä pystyt nyt ton swampin avulla pelastamaan meidän. Joo, ihan kevyesti. Saa joku 1/1 sieltä puolustamaan. Mitä? You like mana? The fuck? Mitä? Tää on sinimusta pakka. No niin justis. No mä sitten pelaakaan tota lentävää. Siis sähän pystyt pelaamaan Snapshell Glideri. Niin mä pelaankin. Ja mä kai pystyn tota... tämän täppäämään. Joo. Niin et siitä tulee 3/3. Nice. Jep. Kyllä se nyt pikkusen pitäis. Plus että siitä itsestäänkin tuli. 2/2. Niin siitäkin tuli 2/2. Ai niin oliks täppäämällä sitä saa minkähän takia me ei oo täppäily aikaisemmin tuota itse asiassa. Niin se on hyvä kysymys. No kun en mä ajatellu että siitäkin tulee. Hassua. Joo, nyt jos sais sitä mustaa manaa, niin olisi ihan jees. Itse asiassa mä tarvisin muutan islandin tai pari. No tuolla on kyllä islandia. Mikäs tuo? Se on semmonen kiva. The fuck? 2/2 lisää. Tää alkaa näyttää vähän huolestuttavalta. No shit, Sherlock. En blokkaa tuommosia. Ai, en mä edes pystynyt blokkaamaan. Minkähän takia mä en pystynyt blokkaamaan? No, se oli fail. Se oli hyvinkin fail. Joo, no. No niin, se meni treenistä. Niin meni. Taas saman tien uudestaan. Koska munkin pitänyt ottaa toi mäsilistipakka, niin... Tää on kyllä kiva. No nyt näyttää paremmalta. 2. Draw new hand. Nyt on paljon vettä. No, minä menen tälle. On siinä enemmän maata kuin äsken. Luku 2 maata kuin siinä edellisessä oli. Vähän huono. Mulla on nyt punaisia loitsuja jopa. Oho. Pystyt tekemään jotain näillä punaisilla mailla. Yhtään mustaa maata ei ole vielä ollut. Äsken oli pelkästään mustia loitsuja. Mustia ja värittömiä. Kävi ehkä pikkusen huono munkki siinäkin. Sulla on aika hyvät kortit käessä itse asiassa. Mm. Sähän pystyt nappula. Jopa pelaamaankin. My bad. Joo. Mitähän sitä itse pelas? Mulla on 3 maata, niin mie saan... Huh. Jahas. Mitä? Artifact spell you cast cost 1 less to cast. Oi, se on hyvä jösses. Sillä pakalla. Jösses, miten hyvä. No on itse asiassa pakko pelata tuo kortti ihan niinku saman tien. Tämä onkin vähän kalliimpi. Koska itse asiassa sittenhän me saan näitä muitakin.
helpommin. 1/1 lentäviä. Ha. Plus, että mä saan maita käsiin niistä, kun pelaan noita lentohärveleitä. Huh? Tokenikortteja. Joo, 1/1. Kaksin kappaleen. Aa. Aivan. Joo. On ihan kiva nää slavering nullit kans, nyt kun vaan sais jostain tuota swampei. Mulla on itseasiassa Terramorphic Expanse, jota mä en oo pelannut, ei se maksa mitään. Ei niin. No eipä tässä nyt mikään hätää kyllä. Niin, no kun sulla on. Niinku pitää muutenkin saada noita korttia, mutta oisa sen voinut pelata. Ha? Mä en varmaan blokkaile sinua. Blokkaile itseksesi. Tää on yksin peli tää on. No en kehtä uhrata tuota. Pistä skip blocking, jos et blokkaa. Dragon Fodderiahan nää on perkulla. Niin. Mitä? Number of illusions on the battlefield. No voi hemmetti. Tuo ei oo hyvä ollenkaan. Svampi. Herraise. Plumps. Jäpäs lentävieni. Ai mitä, tää on planesejäkin. Jösses. Aivan. Se tommonen. If you control a swamp. Toi on kätevä, jos vaan pääsee läpi. Mä en tiedä, pitäisikö mun ampua toi lentävä. Kahto on nyt, jos se alkaa tosta voimistumaan, kun eikö se bursti tee aika paljon damaakin? 2. No. Tässä mä sen pumpattua 4, mutta... Kikkerillä, niin. Mutta aika kallis tuo kikkeri kyllä. Niin joo. No mulla on ensi vuorella. Eipä muuten ookaan 4 manaa. Ehkä mä pelaan ton. Saman tien. Ennen kuin se muuttuu 3/3. Niin. Näin se kyllä haittaisi, jos saisi sen pumpattua vieläkin. Ai niin joo, olisikohan toi Gideon voinut muuten blokata ton Chasen? Mähän olisin voinut käydä tuolla Slaverin nullsilla. Täh? Niin, että niin. Saako toisen puolesta blokata? Niin. En mä tiedä. Ei mitään haisua. Ei oo tullut kokeiltu. Tarjasko se sulle viimeksi blokkia silloin, kun toi kävi tappoi mun Dragon Fodderit? En mä tiedä. No tarjoiko se nytte sulle? Kyllä mä pystyisin tän blokkaamaan. Joo. No, skip. En ollut blokkaamassa, mutta pystyn. En mä halua noita blokkia. Koska tuo lentävä on kätevä, jos sitä tarvii pumpata johonkin blokkimaan lentäviä tai muuta. No. Vähän pelailee kortti. Uje. Razor. No niin. Say hello to my little friend. Mitä minä sitä säästelemään? Rämps. Pitäisikö minun ottaa tuota Blaine sitten? Laita tuommoinen ja sitten mä otan sieltä pakasta. En mä tiedä mitä mä otan sieltä. No vaikka Islandi. Vai... No... Se herkkä tuo.
selaus. Onko tälläkin joku ability vai? Ei niin joo. Attack. Totta kai. Onko tällä jotain? Illusioni. Illusioni. Niin siinä se olisi ollut 2/2 sitten se yksi. Niin. No eipä toinen blokkia tuommosia. Koska mä en pitäisi tappaa kaikki omat, että mä saisin tuon tapettua. Ja sit se pystyy syökkäämään täysin vapaasti, joka ei tietenkään oo kovin ideal. Eikä tääkään oo muutenkaan kovin ideal, että me kuollaan. Joo, se ei oo. Tääpä pienistä. Se on vähän niinku sen idealin tota vastakohta se. Mä tietty voisin käydä hyökkää tonne, paukuttaa 3 damagea. Millä tuolla ei ole yhtään lentävää blokkimassa. Aa, no miksi ei? No sähän saat yhden pumpattua siihen vielä, niin, niin aivan 3, joo. Sehän kannattaakin pumpata mahdollisimman paljon. Meinaat, että täppät manuaalisti tuota manaa, jos tarvii, niin saat säästettyä tuota pumppausta tuohon. Mm. Öpöön. Joo, niin ois. Pelasinko mä maan tässä ollenkaan? Kai mä pelasin. Mä luulen. Mm. Nyt kun sais yhden maan vielä. Ai niin tähän öttiäiseen. Niin. Se olisi ihan kova öttiäinen vielä. Mullakin olisi tää 6/4. No voi sun perkele. 9/14. Ei jaksa. Ei mene niin hyvin, että jaksaisi blokki. No sulle tulee ne 9 sieltä. No siis kun meillä on yhteiset lifeit, niin mitä väliä? 14. Valta perkulle mä uhraan nää. Jahas! Figures. Niin, niin uhraat. Ujee! Tuota... No niin, temppuilkaapas nyt. Jahas. Mullakin. Niin. Saas nähdä, että tulevatko yhtä iloisesti uudestaan. Ai niin, se on vielä lentävä. Joo. Kätevää. Ainoa, että nyt ei tota... Velppiä pysty... pumppaileen. Niin joo, aivan. Ai sä ajattelit käydä härnäämässä? No... Voinpahan sanoa, että on itekin tehnyt jotain taistelussa. Ai niin joo. Tää mun lohikäärme tota... Sillä ei oo summoning sickness. Mä sillä tajan lähteen, mutta tällä velpillä mä voisin vaikka käydäkin. Joo, mä jätin ton toisen ihan sen takia. Ton lentävä, että voi blokkia noita, koska tässä voi tulla pataan. Hmm. Onpahan vähän puolustusta edes. Niin. Mä ensin puhutaan ton, mutta itse kun mulla ei oo kädessä yhtään mitään. Sieltä tulee jotain kivaa pakasta. Joo, et se nyt tällä kyllä tätä peliä voita, tällä Slavering Nullsilla. Joo, en välttämättä. Kyllä minäkään näillä. Dun dun dun. Jaha, nyt se on 4/3. 4/3 lentävä. What? Mitä ihmettä? Ai, se on unblockable. Enimankos. Hmm?
toi 1/1, millä toi hyökkäys on unblockable. Kätevä. Jaha, lisää Dragon Fodderia. Mitähän sitä pistäis? No eipä tässä nyt ole paljon vaihtoehtoja. Tuommoinen. Ai niin joo, ja nyt se on 4/3 lentävä puolustamassakin. Tää helesviidua. Voi helvetti. Pennon Blade tappaa meitä. Pennon Blade? No 7/6 jo tällä hetkellä. Oho! Not good. Jep. Hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5. 2/2 kun saan. Alun perin. Taas lähteekö se blokkaamaan tuota? Ei se kyllä varmaan niin tyhmä on. Ai niin, sillä on lentävä. Okei. Okay. File. No senhän se tappaa sitten ton sinun. Koska miksi ei? No mä toivoisin, että se blokkaisi sen, koska mä pystyn pumppaamaan sen 3/2. What? Miksi mä saanut tuossa välissä pumpata sitä? Aika pitkä timerihan siinä on jotain ootti. Niin, mutta kun toi ei blokannut sitä vielä siinä kohtaa. Kai se nyt yleensä on saanut vielä sen jälkeen, kun on valittu blokkaaja, niin tehdä vielä pumppauksen. No eipä sillä nyt enää niin merkitystä ole. We're screwed. Ei näytä kovin vahvalta nyt tää meidän homma. Nyt ei näytä, joo. Se on sun syys. Sä oot ihan paska. Niin. Vanha kunnon sääntö. Se, joka syyttää ekana, niin on oikeassa. Damn. No, sorry. Mä vaan oon niin paska. Ei ole apua, ei. Ja tuo yks... Mitä hemmettiä? Tää on taas tää yks. Illusio. Nyt se on 5/5. Oi hyvä tää. We are doomed! Doomed, I say. No joo. Olkoot 5/5. Tuossa vieressä on 9/8 lentävä. Aivan, Benblade taas. Pahan teos. Oikeesti. Sehän tappaa kaikki meidän tyypit itse tolle jo. Paitsi että se lentää. Niin. niin, mut siis se tappaa meidän kaikki tyypit, jos se hyökkää. Emme mahdeta mitään sille. Miksi ihmeessä ei hyökkää? Eikö parempaa ollut palauttaa sieltä? Ei. Aika huonosti menee oikeesti. Oikeesti ei mulla ollut mitään muuta kuin toinen mun kuollut creature toi slavering nulls. Hyökätäänkö? No hyökätään kaikilla. Hyökätään kaikilla. Ei tässä mitään väliä. Joo, hyvä. Koska tää on nyt itse asiassa hävitty jo. Koska ensi vuorolla kun ne hyökkää kaikilla, niin me kuollaan. No questions asked. Tässä me sentään annetaan niille vaihtoehto miettiä noin blokit silleen, että niiltä kuolee mahdollisimman vähän. Niin. Niin kuin noin. Niin, mitä? Kuoliko niille yhtään? Mitä yksi kummaltakin maksimissa? Jos sitä käy yhtään sinistä kuollut vissiin. Ei tää toinen harjoituspelikään mennyt kovin hyvin kyllä. Oi voi. It's official. We are rubbish. Kyllä.
Jaha. Hän ei kikkailee, hyökkäisivät vaan. Palautti vielä mun Gravediggerinkin mulle käteen, että en mä nyt silläkään pystyis blokkimaan. Aivan. Lähinnä jännitys nyt on se, että miten paljon me mennään negatiiviselle tästä. Okei. Okay. Ei nää ruppee blokkimaan tuon vertasi. I think we're fine. -17. Tää ei oo paljon. No se on huomattavasti enemmän kuin tuota... Ja mitä jäätiin plussalle. Niin, niin. Ja ottaen huomioon, meillä oli kuitenkin 12, kun me lähdettiin niin kuin ennen tota hyökkäystä, niin kyllä ne teki melkein 30 damagea. Näinpä. Otetaan nyt kolmannen kerran vielä tosissaan. Joo.